Joo. No kun sä sanoit Dinerin. Dashatkää nyt kaikki heti tällä sekuntilla. Teidän pitää olla Dashat viimeisen. Joo, ei meikakin. Nyt. Vittu, miksi mä hävittiin? Vittu! Tulee vittu oikeesti yhden Hän on varautunut siihen, että jos olisi... Jeff olisi varmaan saanut, jos olisit saanut suoraan pallon jalan. Miksi sä juokset niiden syliin meidän puolustuksessa? Ne juoksi hakemaan, mutta kun sä sanoit väärän call-outin. Hävittiin niin monesti pikku virheestä. Leevi kun se yhden rundin ja sä kun sit on vikarundi. Me hävitään toi dispute. Ei hävitä. Luulet sä, että noin voittaa Display? Katso te Display Prosta team-rekordia. Kyllä ne on voittanut paljon enemmän pelejä kuin toi. Mä teen puolen tunnin päästä addään sen liiderin. Muutan pleikka kellonajan ja otan videoproofin siitä. Miksi nyt? Siksi, että mä en halua, että se addää. Mä en halua, että se hyväksyy. Se ei saa nähdä sitä kaverit. Otatko tuon meidän voitoksi? Joo, reporttaa meidän voitoksi 1-0. En mä usko, että nää tekee tikettejä. Ei ole mikään varma voitto, mutta hyvä chance. Paitsi jos niillä on minkäänlaisia proofeja, että me oltiin tuolla, niin me hävitään.